Ja oikein paljon tervetuloa tänne Kanivaraanin kanavaan. Paavin tanssivirus. Me ollaan kaikki varmasti kuultu siitä. Osa meistä on pelännyt sitä ja osa on varmasti naurannut sitä. Itse IT-alan rautaisena ammattilaisena pidin koko juttua täytenä vitsinä, kunnes ystäväni Roni B. slaidas mun DM:iin videon kanssa. Roni aloitti keskustelun oudosti lähettämällä heti minulle video. Juuri kun tämä video oli ladannut puhelimeen, tuli toinen viesti perään, jossa luki: älä avaa. Mietin, että millaisesta pränkistä mahtaa olla nyt kyse. Videolla Paavi kirjaimellisesti tanssi. Tässä kohtaa elämä vilisi minun silmieni edessä ja aloin miettimään, että Herran Jumala, mä en ole kuullut tästä aikaisemmin. Mua on varoitettu. Tajusin, että nyt on tapahtunut iso virhe. Olin juuri lukenut Ilta-Sanomista, Iltalehdestä tai jostain muusta vastaavasta mediasta artikkelin aiheesta. Paavin tanssi huija. Tässä kohtaa sykkeeni alkoi laskemaan, koska muistin, että kyseessä taisi kuitenkin olla loppujen lopuksi sitten kuitenkin huijaus. Tässä Iltalehden, Iltasanomien tai Helsingin Sanomien artikkelissa nimittäin kerrottiin, että kyseessä olisi tällainen ketjuhuijausviesti, joihin olin jo aiemminkin elämässäni törmännyt. Tässä ketjuviestissä kerrottiin, että tänä päivänä 26.3. lähtisi kiertoon tällainen Paavin tanssivideo, jota ei pitäisi avata, sillä tämä kyseinen videokulma muotoilisi puhelimen. Tämä oli iso helpotus, kun muistin, että kyseessä oli kuitenkin sitten loppujen lopuksi vain huijauketjuviesti. Moni kuitenkin nyt varmaan siellä katsomassa miettii, että miltä tämä Roni B. lähettämä Paavi tanssivideo sitten loppujen lopulta näyttää, sillä tämä oli todellakin ensimmäinen kysymys itselläni, kun näin tämän ketjuhuijauviestin, että minä oikeasti haluaisin nähdä tämän Paavin tanssivideon. Joten eiköhän yhdessä katsota nyt tämä video. Tässä tosiaan lukee Roni B:ltä tullut video, älä avaa, video uudelleen, muotoilee puhelimeen. Tässä näkyy, että tämä on tosiaan välitetty eteenpäin. Avataan tämä video. Huhhuh, onpa seksoottista. Kylläpä se Paavi onkin varsinainen parkettien puuhöylä. Hetkinen! Mitä ihmettä? Mun kallisarvoinen 512 gigatavun muistilla varustettu iPhone XS Max Pro 2 on yhtäkkiä muuttunut tämmöiseksi lätyksi, joksikin iPadiksi. Toivottavasti tää on se uusi iPad Pro. Ei, tää on iPad Mini. Tän takia noita huijausvideoita ei kannata avata. Ehkä se varoitus oli oikeastaan. No pakkohan sen oli olla. Miten näin muuten olisi voinut tapahtua? Muotoiliko Paavin tanssivideo oikeasti mun puhelimesta iPadin? Olisi nyt muotoillu edes oikeanlaiseksi. Harmi, että se ei ole virtaa. Mä voisin muuten katsoa uudelleen sen video ja katsoa, että muotoilisiko se takaisin. Psst! Jos tarpeeksi moni tykkää videosta, niin me ladataan iPad täyteen ja katsotaan video uudelleen ja katsotaan muuttuuko se takaisin. Tässä taas nähtiin, miten käy, kun leikkii ammattilaista. Hemmetti. No, käytetään tilaisuus hyväksi ja jutellaan vähän näistä huijaukieltoviesteistä. Ja hei, jos jollain on myydä iPhone kohtuuhintaan Satakunnan Porin alueella, niin mä oon todellakin kiinnostunut. Vaihdossa voin tarjota myös, no se ei takana näy, mutta Peugeot 206 henkilöajoneuvo, jonka esittelyvideo löytyy myös tuosta oikealta yläpuolelta kantsiin kattoa. Jos teillä on tämmönen, niin laittakaa koodia. Mä oon todellakin nyt puhelimen tarpeessa. Mä en tämmöisellä iPadilla tee yhtään mitta. Moni varmaan kuitenkin muistaa, tai no ainakin joku varmasti sen ikäinen, joka on elänyt sillä ajalla, tietää Windows Live Messenger-palvelun. Kyseisessä pikaviestimessä, ja tätä ei tule nyt sekoittaa Facebook Messengerin, joka on häpeämättä vienyt tämän Windows Live Messengerin nimen. Moni varmasti muistaa tämän Mese-palvelun, joka oli varsinkin tunnettu tällaisista huijauskiertoviesteistä. Itsellä on kyllä ikävä niitä Windows Live Messenger-aikoja, olivathan ne oikein kultaisia aikoja, mutta se oli oikein huijauviestien pesäke. Itse huolestuin, jos ei puoleen päivään mennessä ollut tullut kahta varoitusviestiä siitä, että kyseinen palvelu muuttuisi maksulliseksi. Nykyään nämä huijausjutut ovat aika lailla siirtyneet WhatsAppiin ja Facebookiin. Mutta siinä on toki se huono puoli, että aika harva nykyään varmasti levittää näitä, sillä siinä missä Mesessä
Windows Live Messengerissä oli tuntemattomia ja puolituttuja henkilöitä, joille nyt pystyy heittämään ihan mitä tahansa, niin WhatsAppissa ja Facebookissa on lähinnä sukulaisia ja ihmisiä, joita tunnetaan henkilökohtaisessa elämässä, joten ihan mitä tahansa ei tee mieli heille lähettää. Hauskin juttu tässä WhatsApp Gold -prankiviestissä, eli tässä WhatsAppissa kertaneessa viestissä, jossa kerrotaan, että WhatsApp muuttuisi maksulliseksi, on se, että WhatsApp on itse asiassa ollut maksullinen. WhatsAppista tuli maksullinen 2013 vuonna, ja malli oli sellainen, että ensimmäinen käyttövuosi oli ilmainen, ja sen jälkeen se maksoisi euron vuosi. Itsekin muistan nämä ajat, ja olen nähnyt tästä ilmoituksen itsellänikin. Mutta hauska juttu tässä on se, että 2016 vuonna WhatsApp muuttui ilmaiseksi, enkä tunne itse asiassa ketään, joka olisi WhatsAppista ikinä koskaan mitään maksanut, vaikka moni on myös käyttänyt tänä aikana kyseistä palvelua. Ja tämä johtuu siitä, että monelle tuli ilmoitus, että jahas, vuosi on kulunut, nyt olisi maksun aika, mutta koska sä oot käyttänyt niin hyvin tätä palvelua, niin me annetaankin sulle ilmainen vuosi. Itsekin olen saanut tällaisen ilmoituksen. Tämä euro per vuosi kiskurihinta, jota WhatsApp peri vuosien 2013 ja 2016 välillä, on tosiaan nyt onneksi poistunut. Facebookissa oli varsinkin alkuaikoina myös samanlainen trendi, että siellä tällaiset huijauroskaviestit kiersivät, missä Facebook muuttuisi maksulliseksi. Ja varmasti noin 50% ihmisten seinälle postaamista sisällöstä koostui tällaisista huijauketjuviesteistä. Nykyään ei ihmiset niin paljon törkyä Facebookissa enää onneksi jaa, mutta näissä oli yleensä se hieno ehto, että jos jaat 10 ihmiselle tämän viestin, niin sinun kohdallasi tämä ei muutu ilmaiseksi. Jos jaat tämän 10 kaverillesi, niin sinun kohdalla tämä ei muutu maksulliseksi. Ja tämähän on sinänsä houkuttava diili, että sinä et sinänsä menetä mitään, paitsi ehkä maineesi, jos tämän kaverillesi jaat. Mutta siinä tapauksessa, jos tosiaan 23.2030 Facebook muuttuisi maksulliseksi, niin Herran Jumala, sinähän säästät pitkän pennin ottamaan tämän pikkuisen riskin menettämällä maineesi. Ja tietystihän näitä piti jakaa, sillä mitään menetettävää ei ollut. Varsinkaan niillä, kuten minulla, keillä ei edes mainetta ole koskaan ollutkaan. Mutta siinä tapauksessa, jos Facebook muuttuisi oikeasti maksulliseksi, niin olisihan se hirveetä maksaa palvelusta, jota käyttää kuitenkin joka päivä. Mietin itsekin, kun näin tämän paavitanssivideon, joka oli mukava virkistys, sillä näitä huijausketjuviestejä ei ole pitkään aikaan nähnyt, sitä, että minunkin pitäisi ehkä laittaa tämmöinen juttu leviämään. Siinä vasta olisikin idea, jos laittaisin tarinan leviämään, että jos ei ole tilannut Kanivaraanin kanavaa, niin siinä tapauksessa YouTube muuttuisi maksulliseksi. Ikävä kyllä, tämä tuskin ihan samalla lailla leviäisi, mutta no, kuitenkin. Jos saat videon, jonka pikkukuvassa näkyy paavi, joka saattaa minä hetkenä hyvänsä ryhtyä tanssimaan, niin älä avaa sitä. Tämän lisäksi, jos saat ketjuviestin, jos sinulle kerrotaan, että välitä viestiä eteenpäin, että älä avaa paaviviesti, niin älä levitä sitä. Kiitos, kun katsoit videon, ja jotta minä saan jonain päivänä ostettua uuden iPhonein, muotoiltuneen iPhonein tilalle, niin tilaa tämä kanava, tykkää videosta ja kommentoi alapuolelle, millaisia huijau-huijau-ketjuviestejä sinä olet internetissä nähnyt. Ja tilaa kanava, tai muuten, okei. Okay. Me palataan seuraavalla videolla, todennäköisesti jo ennen Paulin pelivideoita. Kanivaraani, out! Ja nyt tätä noin, tuleeko Ilona vielä heiluttamaan heippa tänne, koska tällainen ihana pieni koirapentu vie kaikkien sydämen niin. Ilonakin on nähnyt tämän Paavin tanssivideon ja sanoi, että ikinä ei olisi itse avannut tämmöistä, mutta jotkut jopa väittävät, että Ilona olisi tämän Paavi huijauvideon takana, sillä Ilona näyttää hieman tällaiselta katoliselta paavilta, eikö niin? Tämä on viesti tulevaisuudesta. Tarkemmin ottaen, nyt on 1. toukokuuta, ja YouTube on muuttunut maksulliseksi. Estä YouTuben muuttuminen maksulliseksi ja tilaa Kanivaraanin kanava. Tämä on ainoa keino. En pyytäisi tätä, jos ei olisi pakko. Tilaa Kanivaraanin kanava. Nyt! No quieren trabajar, se pasa con su práctica rock.
que llaman Inés, se pasan eso la...